Clean Super Banditille. Tää ei oo kattoa, niin tämä takia, kun täällä on tämmönen. Oulu Ruisinki. Perus. Kattelemaan, miten se viikonloppu alkaa. Akiikin on tuolla kyyvissä. Akiin kanssa oltiin viimeksi uimassa, nyt se on kyytis. Niin on, se on kyytis. Joo. Aika mukava. Keli on riittävän lämmin, sanotaanko näin. Joo, ei näyttänytkö vieläkin jotakin 30 kun ajelin tänne. Tuota, niin, se on kyllä läpi. Niin, tuota, mutta ei sitä. Katteli, että tässä on tuota Makia tämä Hurstin Dual Gate. Nyt on kyllä Sifteri tässä Jari Autos. Se on harvinainen. Tää on harvinainen. Mä oon itekin tätä himoonnut ja kattonut, että ei raski ostaa, kun tätä mukaan saa jostakin silloin tälle uusi tuotantonaakin, mutta ei se ole samaa asiaa. Ei se ole samaa, ja säähän löysit tämän niinku. Mä löysin niinku ostoilmoituksena lopulta. Niin, tämäkin jo. Ehi vuoden ajan kuitenkin, että se oli tosi vaikea. Kajaanista löytyi sitten, se oli ollut 70-luvun jossakin Camarossa oli ollut tämä, niin tuota, se oli vaihtanut tuon nelivaihteisen laatikon, se luotu tässä. Joo. Tämä on Maki. Näytetäänpä, tämähän ei oo rätsetti, tää on keitti, niin siinä on tommoset loveet ns noille kaikille vaihteille. Sitten tuolla, kun se pannaan tänne vasemmalle, niin siellä on ns se mummamoodi. Niin se. Eikö tätähän oo ns niinku sanottu his and hers niin sifteriksi, että tämä nyt että se niin, oisko se tuo niinku sitten se se puoli. Se on se. Joo. Ei kannata sanoa näin kyllä. Niin se on tarkoitettu alun perin, ja se on meidän keksimään juttu. Aika lepposta meininki. Mutta mikä se oli? Sehän on siisti sitteri se. Mikä lightning? Mikä se on? Lightning rod. Niin. Niin on ne. Siinä on ne joka helvetisti niitä keppejä, pitää aina nykäistä eri kepistä, että pääsee eri vaihteen. Se on semmonen, että se ei ole ollenkaan hers-sifteri. Eikä ollut oikeesti kovin käytännöllinen. Joo. Lähetäpä kattelee, mitä siellä näkyy. Huomenna varmaan sitten jonkunlaista hommaa. Ei vielä tiedä mitä tehdään, mutta jotakin autohommia luultavasti kuitenkin. Todennäköisesti. Niin silleesti. Siellä on Boost Equipped. Okei. Okay. Mitä? On muitakin. Aika paljonkin. Joo, kyllä mä täällä tuon tänne nallikarriin. Sulla on se Aki on puhelin, saa tuolla. Mä ajetaan tähän nurkselle. Täällä on monen. Täällä on matala tähän ajaa. Täällä on monen sarin viisa autot. Joo, ei se sieltä. Mitkä viilikset? Mulla. Sulla. Mulla on hyvät viilikset. Mä oot ollut mökillä ja mutta ei ollut Rossi mukana, niin mä oon vähän pallautunut. Kesälomaa. Niin se on vielä. Kelit kohillaan. On, kaikki on kohillaan. Elämä on. Sä tuot mulle Red Bulliakin, niin sekin on kohillaan. Elämä on makii. On, katse. Ollaan jäännessä tässä. Hyvä. Sekin oli halapunut. Oli, nyt on niin halavat. Halavalta. Nyt on niin halavat, että ajellaan vaan koko viikolla. Lähetäpä kiertelä. Joo, Oulu Ruisingissa ollaan. Porukkaa valluu pikkuhiljaa. Täällä on tuota hieno keli ja mukavasti autoja. Aika jees, ei voi valittaa näin perjantai. Moro! Monen näköistä.
monen näköistä peliä. Keli jo hien. Mitä Aki tuumaa? Ei mitään, täällä juu on kokista. Kokista? Kokista. Missä kaljat? No en tiedä, ne on loppu. Niin, ja kun oot ollut niin kauan jo lomalla, niin nyt pitää jo ruveta lopettelemaan kaljia. Huiliaa ruveta kato jarruttelemaan. Kyllä. Rahat on pislattu niin sanotusti. Niin, tislattu. Rampi taanni siinä nyt siinä juomahommassa. Joo, nautiskellaan. Niin, lauantai. Jariki. Ei. Tuli tuossa äsken. Auto on niin likainen, että ei näe muuta kuin... Ei näe muuta kuin 4x4 tarra. Moro. Akku on kytketty, niin kokeilepa bensapumppua päälle, kato ottaa. Onko vuotoja? Mistähän pituusta se lähti? Stop! Stop, stop, stop! Onko vuotoja? No on, ja aivan major vuoto. Jaha, se ei siis periaatte käännykkeellä. Homma seis. Joo, no niin, nyt on sisteriä kokkeiltu kääntiin, Juso ottaa se saman tien pois virroista. Pensa letku näytti oleva vissiin haljennut. Liekkö haprastunut tai sitten jotakin tuolta. Joo. Wilderiltä, niin ei me nyt rupia rappaamaan tätä, mutta tällä oli vähän tarkoitus, että jos me lähdettäisiin sinne Haaparantaan, niin heittäisi pari pikku jutska. Siihenkin on vielä aikaa, sitä ei ole puolitoista. Vähän jarrujen laittua ja sytkäsäätyä ja bensalinjojen korjausta näköjään ja niin lektihän tästä puuttuu. Ja niin jo. Se ei muusta. Se on vähän ottanut tuolla tuulessa pölyä päälle. Mutta ei mitään, kyllä se herätellään henkiä tässä, mutta saa nähdä nyt sitten, lähdetäänkö me tällä kuitenkaan sinne Haaparantaan. Se olisi kyllä mukava, se olisi just, ne tykkää tämmöistä raggarebiileistä, niin meillä... Niinhän ne tykkää. Aika näin. Ruottalaista, katsokko, meillä on täällä näitä ruottinkielisiä, niin... Alt utan plöjä kor at töjä. Mitä se tarkoitti? En minä muista. Se on joku hauskahan se oli. Oliko täällä muitakin jotakin, oli jossakin. Tuo, en seksi ketkör mikhet. Mitä sekin meinaa? En mä tiedä. Tuo on kuitenkin Blymouth. Hohoi. Onkohan meillä vähän tuota liikkaa näitä vittu laitettavia oikeesti. Lankkaa välillä tuntuu, että millä helvetin ajalla näitä oikeesti tuuskattaan kaikki. Ei mitään. Me alamme tekee toista lymoottia nyt, kun tämä lymootti teki heti tänään. Mutta mitä opimme tästä? Mäpä kerron. Tässä lymootti saa Fordin sydän. Miettikääpä sitä. Ja se oli niinkö 3 sekuntia virroissa ja välittömästi tuli ongelmia. Ei starttia, ei pyörittää. Ei sanota sen enempää. Ai niin, onhan se, että starttikin minä olen paskaa. Niin, no niinkö sanot, Fordin sydän. Mm. Sydän. Kyllä. No niin, Roadrunneri sisällä. Takamatto on jo suunnilleen oikealla kohdalla. Ei vielä ole kiinni mitenkään, mutta... Tää on hieno tää sun hattuhylly. Mulla oli tämmönen hattuhylly. Hattuhylly, niin tuota... Otettiin paketista tuossa, niin... Niin... Alapuolella on tämmönen vaneeripinta. Eikö pitää? Kattoin tuossa, kun oli muovisa, että tämähän onkin hieno, että tässä on tuota, no, nahkapinta, niin vituun posket. Mustaa vaneeri. On täällä vähän lerbuketta. Mutta tää on varmaan silleen, että niillä on pojilla tehtaalla, kun ne on ruvunut päällystä, niin loppunut materiaali kesken, niin ne on laittanut tämmöset lärpykikket tuohon. Joku huutanut vaan, että oliko sitä mustaa hammeria kellellä? Anne Suomen Juusolle, niin ei sillä on. Joo, aika mielenkiintoisen näköinen. Toinen homma, mikä huomattiin, niin aika hauska, että nämä kaiuttimen reijät, niin joo, se on ihan nätti reikä on tuolla. Vaakassa. Sitten kun mennään tänne, niin se onkin toisinpäin. Mutta okei. Okay.
Niin nämä on eri kokoiselle kaiuttimille vielä. Tämähän, tuohan 6x9 reikä ja tämä on sitten joku... Tämä on paljon pieni. Aika interesting. Mutta se on varmaan sille, että pystyy monipuolisemman äänen toistamaan. Ruveta mamalla. Ei sillä, että tähän semmosia tarvii edes laittaa. Kyllähän tää menee tänne, eikä saa mitään. Mallihan tässä on hyvä. Vähän tuolla tuota kato minun sitä mustaa nahkaa. Jos nää haluat, niin voi jäämme vettää se pinta, mutta... Ei mennyt tää nyt pahan mennä. Näköinen ole tämä äkkiä nyt silti kuitenkaan, mutta... Ei tämä nyt ihan vastannut odotuksia kyllä. No ei kyllä. Joo, jatket. Tää on näillä kelleillä ihan makiaa hommaa. Vähän tuota lämpöjä päälläkö taistellaan tuota mattoa paikalleen penki alle. Sehän tuossa kun loksautettiin penkki tuolta, niin lähti samalla tuo matto ns vähän irti. Mutta... Meneekö tympiä tynnille tänne väliin? No, penkkihän ei ole tosiaankaan tähän autoon sopiva, että... Että tuota... Silver Streak-reunuksi. Joo, se on sitä tuninkia vissiin, niin kuin ne puhuu. Mutta joo, takaosa matosta alkaa asettumaan jollakin lailla, niin jatketaanpa tässä pikkuhiljaa eteenpäin. Vittu. Beep beep. Motherfucker. Beep beep motherfucker. Se tuota mattokin lähtee hakemaan pikkuhiljaa paikkaansa. Tuossa on nyt tuo patti. Etumatto. Jätkän manuaalipatti. Tämähän on manuaalivaihteinen melkeinpä tää auto. No niin, ollut joskus. Se on pakko olla siinä oikein. Onko meillä isoja saksia, niin leikkaus on leivon. Vittuko tätä villaa laitettu tänne, saatana. Sitähän saa vaikka hyvät viikset tehtyä tämmöstä. Tämmöstä jos haluaa tehdä niinkö sala-asuun, niin pystyy tekemään tämmöset viikset. Tai sitten tähän Tommi Torlekin tuolla, niin sitähän saa muuten helvetin hyvät kulmakarvatkin itselle. Tuohonko nyt sais vielä ne viikset yhtä aikaa? Se on aika hieno. Joo, kyllä tästä tulee ihan jees. Vittu tuolta. Aivan mukaan, aika mukaan. Lähettiin Jarikas käymään syömässä välillä. Tuo maton laitto on yllättävän hikistä homma. Joo, mutta kyllä se siitä ihan mukavasti. Pikku välipalaa tähän. Huopuongi rilli kioski, mikä tämä on. Tässä on tämmönen buffetti. Täällä me on ruukattu Roadrunner rakennus aikoina yleensäkin. Mä oon tässä kauan asunut 15 vuotta tässä vieressä, niin varmasti monta sattaa kertaa kaikki. Ja on mekin käyty tässä autohommissa. Yleikö monen kerran? Joo, ihan mukavaa settiä. Aletaanpa syömään. Onko tää liian syvä? Vittu onko mä. Mä oon väsynyt. Puu ilonsa alla. Jos sitä ei tästä jo hiffan. Tämmösiä pitempiä tuota ruueja, että saa sen sifteri kotelon kiinni. Tuota ja sitten jotakin tiivisten nauhaa johonkin sen jarrutsiakkoon laittaa. Niin katsellaanpa, että sehän varmaan jätskitkin ostetaan. Pitäisikö se laittaa tämän? Mä en tiedä, että voi olla vähän liian kupitkin lähettää mennä sitä uraa. Voi olla vähän tiivistä. Tuossa tätä käytettiin. Juuso tarjosi vielä jätskitötteröttä sää tuota niin puuiloeeseen. Niin... Käveltiin autolle. Pontiakilla on tullut pissaa hätää, helvetti. Mikä on Juuson viilikset? Aivan normaali. Onneksi ei ole taas kaukana. Ei ole kaukana. Tulee taas ylimääräistä jumppaa. Helvetti joku se. Aukaisepa pelti, niin katsotaan vähän mitä meillä on täällä tapahtunut.
ylävesiletku on revennyt tuolta termostaatin juurelta. Jännä kyllä. Aika mukavasti. Aika mukavasti. Mehän ollaan tuossa puolen kilsan päästä niinku hallia, mutta tuota... Tääpä ei nyt paljon lyhennellä, kun siellä... Niin no, eihän siellä ole painetta, kun sehän on pukannut ne painet pihaan. Joo, kyllä ne painet on pihalla. Kyllä meitä sä pystyt, tässä nyt lyhentämään, se on niin perkeleen kuuma. Pitääköhän meillä kävellä hallille ja haetaan myöhemmin, kun se on vähän jäähtynyt. Mm. Laitetaan lasikkiin. Mutta olisiko tää niinku vähän semmoista, että tuota niin... Tämmöstä se on niinku amerikkalainen harrasteautoilu. Aika pitkälti. Yhtä vittu. Hyvin menneen. Niin tuli sanottua siinä yhdellä videolla, että meillä on kaksi tämmöistä vimpapäälle yksilöä. Se kostautuu. Jatketaanpa harjoituksen, me lähdetään tästä käsi jalkapelille pois. Hyvää keliä kuitenkin. Joo. On se mukavampi kävellä tämmöisellä kelillä kuin huonommalla kelillä. On. Paljon mukavampi. Ei saa mitään. Sehän meillä jäädä eläkkeelle, että mä en ole viime aikoina edennyt kovin vahvasti nämä hommat. Vähän semmoista vastustusta välillä. Mikäpä siinä? Sehän lopettikin jo vasta vuotamasta tuo pompi. Mm. Sinne tuli nyt sen verran painetta, että antaa tuon seuraava paikka. Yhden paikan kun saa pitämään, niin toinen pettää. Vilipo saa tuuli. Mukavaa vähäkö tuulee, niin ei oo ihan niin hiki. Tällä se kesäpäivä menee. Joo. Projektit eteen. Kyllä. Onkohan se kuitenkin sillä, että tuo mun bandittihan ei oo paha, eikö siis formula ei oo paha ilman lintu, mutta... Mutta onko nämä niitä paha ilman lintu? Että nämä tartuttaa se noihin ns... Syyttömiin formuloihin ja firebirdeihin ja näihin ns erilaisiin, ei transameihin. Niin. Sehän riitti, kun mä eilen otin tuo omaan tuota, niin pihalle ruusingissa kävi niin välittömästi ukkosta ja vesissä, että eikä ole näkynyt viikkoihin semmoista. Jep. Vittu, nää on aivan perisestä. Ne on ollut hyvää rässiä. Laitetaan tuo kaivuri tuossa. Hyvää maata myötä. Molemmat paskat. Lähetäpä jatkaa homma. No niin. Meillä on täällä sisusta ja matoppaakalla ja sifteripaakalla. Juuso kokeilee vähän, että kato, että se on parkilla muuten. Mä en muista, mihin mä rumplasin. Sehän tuli pihaan. Sehän tuli pihalle ja sammua pätkähtikin siin. Sammua pätkä. Se kävi vielä liian laajalla.
kovasti pellailee kaikki. Joo. Vähän mattua. Aika mukava aloinen vehe. Kyllä täytyy sanoa, että ei paha. No en mä tiedä mukavasta kyllä. Sanotaanko sitä rajuu aloinen? Ennemminkin rajuu aloinen. Mukava on vähän erilainen. Tää on hyvä, tällä saa aina tallinlattia siistittyä. Niin jo. Ai että. Sitten riipellaan hyvin. Noja lattia matokki jo. Älä helvettikö mennee kuulo. No niin, pikku testilenkki. Sifteri pelas oikeinkin mukavasti ja meillä on täällä matto paikalla, likainen tietenkin taas. Sifteri on siinä ja tämä sattuu nyt aika mahtavasti tällä, että itsekö istuu tässä, niin on just sopivalla kohdalla. Toki lähellä penkkiä, mutta se ei haittaa, kun tää asento on mulle oikea. Ei siinä mitään. Pikkuhiljaa tää homma etenee tästä tämänkin suhteen. Nyt kai se pitää lähteä korjaamaan se formula. Haetaan paha ilman linnulla hyvä ilman lintu. Onko se paha ilman lintu jätkä formula tämmöinen? Niin se näyttää olevan. Ei mitään. Ihan jees. Jos se sitä joku vienyt tuolta puuvilon pihasta. Jo. Mennään katsomaan. Ei ollut kelevannut kellekään tuo. Varmaanko se ei ole ransamiini sen takia. Siinä se on. Pissataulon pitäneen. Vormula. Vermille. Leikataan letkusta pätkä pois ja se on sillä hyvä. Siis niin se. Vormulalle. Toivotaan, että se on sillä hyvä. Jep. On se sillä hyvä. Hyvä.